Cornelius, tässä pastori Harri. Vielä kirkkovuodesta. Kirkkovuosi jakaantuu kolmeen eri jaksoon. On joulujakso, pääsiäisjakso ja sitten kolmantena helluntaijakso tai helluntain jälkeinen aika, jota kutsutaan myös nimellä juhlaton jakso tai joskus sitä kutsutaan myös nimellä kirkon aika. Kolme jaksoa siis. Ensimmäiset kaksi näistä, joulujakso ja pääsiäisjakso, ne luonnollisesti seuraavat Kristuksen elämää hänen syntymästään, hänen kuolemaansa, hautaamiseen, ylösnousemiseen ja sitten taivaaseen astumiseen asti. Helluntain jälkeisenä aikana seurakunta puolestaan keskittyy sitten Raamatun luvussaan kirkon elämään, eli siis kristilliseen elämään Herran omana. Jokainen näistä jaksoista jakaantuu edelleen pienempiin osiin. Esimerkiksi joulujakso jakaantuu kolmeen eri vaiheeseen. Ensimmäisenä on adventtiajan valmistautuminen, johon liittyy pieni paasto. Ehkä olet huomannut sen, ennen joulua on pieni paasto siellä. Toisena sitten seuraa jouluaatosta loppiaiseen kestävä tämä varsinainen joulunvietto, eli juhla-aika. Silloin tietenkin keskitytään Jeesuksen syntymän juhlimiseen. Kolmantena on sitten loppiaisen jälkeisten sunnuntaiden niin sanottu jälkivietto, jolloin valmistaudutaan tulevaan paaston aikaan. Tällä tavalla siis joulujakso jakaantuu kolmeen osaan. Ja aivan samalla lailla myös tämä pääsiäisjakso, joka seuraa joulujaksoa, se jakaantuu myös kolmeen osaan. Ensin valmistautumiseen, eli paaston aikaan. Toiseksi varsinaiseen pääsiäisjuhlaan. Sitten kolmanneksi pääsiäisen jälkeiseen juhla-aikaan, joka kestää helluntaihin asti. Ei tämä ole mitään teoriaa. Kyllä sinäkin huomaat nämä messussa käydessäsi varmasti. Ainakin ne on siellä huomattavissa. Kirkkovuoden sitten kolmas suuri jakso, eli helluntaijakso, se puolestaan jakaantuu ei kolmeen osaan, vaan kahteen osaan. Ensimmäinen alkaa helluntaiaatosta. Se päättyy pyhän kolminaisuuden päivää edeltävään lauantaihin. Toinen osa jatkuu sitten suoraan siitä pyhän kolminaisuuden päivästä aina kirkkovuoden loppuun asti, eli tuomiosunnuntain jälkeisen lauantain iltaan. No nyt tämä kuulostaa monimutkaiselta. Miksi tällainen kirkkovuosikäytäntö on olemassa? Johtava ajatus on kristuskeskeinen. Kirkkovuoden kierron kautta nimittäin Jumalan kansa voi saada ymmärryksen Kristuksen elämästä, siis Raamatun Kristuksesta, hänen reaalisen läsnäolonsa valossa. Kirkkovuosi siis ikään kuin kertoo kirkolle sen oman tarinan, joka on siis Kristuksen tarina. Ja nyt älkää loukkaantuko, en tällä tarkoita sitä, että ajattelisin tai opettaisimme, että tämä Kristuksen tarina on vaan jotain tarua tai tarinaa tai satua. Ei tietenkään, se on täyttä totta, se on varmasti totta ja tapahtunut. Mutta tarkoitan sitä, että tämän niin sanotun tarinan kertomisen kautta Kristus tarjoaa lahjansa, siis oman itsensä meille ihmisille ja sillä tavalla hän kokoaa meidät omaksi ruumiikseen. Ja nyt käytännössä tämä Kristuksen tarinan kertominen kirkkovuodessa tapahtuu sillä tavalla, että jokaiselle pyhäpäivälle kirkkovuoden aikana on määrätty omat lukukappaleensa Raamatusta. Kunkin pyhäpäivän tekstit liittyy aina sen tietyn pyhäpäivän aiheeseen, niin kuin aikaisemminkin on todettu. Ja nämä tekstivalinnat, se täytyy nyt sanoa, ne on tietenkin ihmisten valitsemia. Niistä ei ole mitään jumalallista määräystä, että esimerkiksi tämän juhlattoman jakson sunnuntaina on pakko olla tämä Raamatun teksti. Ei niin. Ne on ihmisten valitsemia ja sen takia nämä valinnat, siis ne ei tietenkään ole mitenkään normatiivisia, meitä sitovia. Raamatun sana itsessään tietenkin on normatiivinen ja ohjeellinen meille. Mutta nyt siis tämä kirkkovuoden mukainen lukukappaleisto, joka on valittu, eli niin sanottu lektionaari, se vaihtelee sisällöltään myöskin sitten eri kirkkokunnissa hiukan. Eri kirkkokunnissa on hiukan eri tekstit, saattaa olla. Länsi-Japanin Nevlut-kirkossa esimerkiksi käytetään hiukan erilaista lektionaarisysteemiä kuin meillä täällä Suomessa. Siinä on paljon joitakin samojakin ominaisuuksia, mutta vähän erojakin. Pääpiirteissään kuitenkin tämä kirkkovuoden muoto on joka paikassa, tai ainakin lähes joka paikassa,
suunnilleen sama, koska se jäsentyy nimenomaan näiden suurten kristillisten pyhäpäivien ja juhlien ympärille, siis joulun ja pääsiäisen ja niin edelleen. Vanhastaan roomalaiskatolisessa kirkossa ja luterilaisessa kirkossa myöskin sitten on käytetty tällaista yhden vuoden mittaiseen kiertoon perustuvaa lektionaaria, eli lukukappaleistoa. Tämä tekstikalenteri käydään silloin läpi yhden kerran aina yhdessä kirkkovuodessa. Aloitetaan adventista, mennään läpi se sitten aina tuomiosunnuntaihin asti ja sitten alkaa taas alusta samat tekstit. Viime vuosikymmeninä sitten on yleistynyt tällainen niin sanottu kolmen vuosikerran mukaisen lukukappaleiston käyttö. Eli kirkkovuosi pysyy kyllä aivan samana, pyhäpäivien aiheet pysyvät samana vuodesta toiseen, mutta kolmena peräkkäisenä vuonna aina tiettynä pyhäpäivänä luetaan sen pyhän aiheeseen liittyen eri raamatun tekstit. Yhtenä vuotena yhdet, toisena toiset ja kolmantena vuosikertana sitten kolmannet ja sitten aloitetaan alusta taas. Ja nyt tämä on ihan hyvä kehitys, että tähän on menty, koska tällainen kolmen vuosikerran lektionaari, se mahdollistaa raamatun monipuolisemman ja rikkaamman käytön meidän seurakuntien elämässä. Ja tällä tavalla valitut raamatun tekstit, siis ne on valittu Kristuksen ihmiseksi tulemiseen ja sovitustyöhön keskittyvän pelastushistorian perusteella ja sitten siihen pohjautuvan kirkkovuoden kierron perusteella. Ja sen takia näin me saadaan seurakunnassa kuulla raamatun keskeisin sanoma aina uudestaan ja uudestaan. Tässä kirjassa, jota aikaisemmin mainostin, näkyykö se tässä, Heaven on Earth, professori Arthur Just kirjoittaa asian erittäin osuvasti. Miksi siis kirkkovuoden kierrosta on hyvä pitää kiinni? Hän puhuu siitä näin vapaasti suomennettuna. Kun seurakunta ei huomioi kirkkovuotta, se ohittaa kultaisen mahdollisuuden korottaa hänen evankeliumiaan, joka kuoli ja nousi maailman elämän puolesta. Eikö tämä ole meidän kristillisen uskomme varsinainen keskus? Miksi me sivuuttaisimme Kristuksen kuoleman ja ylösnousemuksen siinä tavassa, jolla merkkaamme aikaa? Pyhän ajan kunnioittaminen auttaa seurakuntaa ylistämään läsnä olevaa persoonaa, jonka voimalliset pelastusteot tapahtuivat ajassa, koska tuo persoona tuli lihaksi ajassa ja paikassa. Hän toimii edelleen ajassa ja paikassa ylistävässä yhteisössä. Uskollisuus Jeesuksen elämän historiallisille teoille, niin kuin ne on kirkkovuodessa merkattuna, tarjoaa seurakunnalle sillan yli ajan niin, että se voi nähdä, että nämä menneet pelastusteot ovat itse asiassa tämänhetkistä todellisuutta. Pelastuksen tuleva hyöty on jo nyt seurakunnan saatavissa sakramentaalisesti. Kirkkovuosi on olemassa ainoastaan sitä varten, että se keskittää kirkon elämän Kristuksen elämään ja julistaa, että se historiallinen tosiasia, että Jeesus kuoli, on nyt sakramentaalinen tosiasia, että Jeesus kuoli sinun vuoksesi. Kirkkovuosi tuo Jeesuksen elämän, kuoleman, hautaamisen ja ylösnousemuksen sinun elämääsi, sinun paikkaasi ja aikaasi. Näin siis Arthur Just kirjoittaa tässä hyvässä kirjassaan, jota suosittelen lämpimästi. Näin aivan nopeasti ja vapaasti suomennettuna. Eli hyvin hän painottaa, ei kannata luopua tästä hyvästä kirkkovuosijärjestyksestä. Se on erittäin hyödyllinen meidän opetukseksemme. Ei siis siksi, että me sen käyttämisellä ansaitsisimme jotain vanhurskautta. Ei missään tapauksessa, mutta se on hyvä meidän opetukseksemme, niin kuin tunnustuskirjoissa aiemmin kuulimme ja luimme. Näin kirkkovuodesta. Ensi kerralla sitten mennään katsomaan messun rakennetta. Miten messu on järjestetty ja mitä siellä tapahtuu. Tervetuloa sitäkin seuraamaan. Siihen mennessä Kristuksen siunausta. Moi!